Terve. Terve, terve. Terve Taavetti. Mistä sinä oot tulossa? Perkele. Sanoppa se. Tässä ollaan Hesasta ja joka paikassa, vaikka Yhdysvalloissa. Jumalauta. Käppäs siellä sisällä. Käppäs katsomassa. Mikä helvetti tuolla on? Noukin nahkas saatana. Jumalauta. Perkele. Sieltä löytyy Saatana. ykkös. Iltaset. Nahka. Kyllä. Imasekkona helttaa se. Kyllä, kohta lähtee. Millä lailla? Kohta lähtee. Näytäpä miten sä imaset sen. Hyvä. Semmonen kurnutuskin vielä kuuluu sieltä. No tuo meni kyllä tunteessa. Mennään.